No niin, ja sitten seuraavaksi Karri Kivikoski. Hei 30, muovimoottori ja turbo. Täällä lukee turbomenettelyjen laskulla kysymysmerkki. Mitä eilen tuolla jos laadellisesti tuo 535 tuntuu. Kuunnelkaa ääniä. Kuunnelkaa ääniä. Oikein kamea polttamista. Kyllä 500 heppaa tommoseen nakkikorin, niin oikein kiva säväri. Hallittua polttamista. Katsokaa eturenkaiden kääntyvyyttä. On kun trukilla ajastaan vanhalla 2-4 lankulla Mersulla. Sieltä saatiin se kunnon savut jo oikein pihalle. Niin, kuunnelkaa ääniä. Kyllä siellä ahdiksi pyörättää oikein. Viimeksi paluu Lappi, nyt poltetaan koko Kalajoki. Äärimmäisen hienoa. Lentokenttä Kiitorantaa karvistamaan, että onko se rutulla tuo asfaltti tuolla toisessa päässä. Arvotaan saattaa, onko sillä nelonen vai mikä se on kuvassa. Ei ainakaan ykkönen eikä kakkonen. Onko se nelonen? Todella nätisti. Aivan uskomattoman hienoa musiikkia korvilla. Ei täällä vielä Jetteinen kesäkatso, kun ottaa ahtia. Ei pakko mulle. Kulkiputket molemmin puolin pikkusen tulee putken päästä jo sinistä. Toivotaan, että mikään ei sanonut terveisiä. Puhui tuo Nankangi. Aplodit Karrille, iso käsi Karrille. Tykkäsittekö te Karrin vedosta? Seuraavaksi nimittäin tulee Hyytiäisen Tomppa. Ja Tomi. Virityksinä tähän autoon. Mikakin kävi tätä ajamassa virittäjät ohjelmassa. Tosin ei ole ihan tuon näköinen sille. Aivan vakio, 3.16, niin kuin autosta näkyy. Vakio roiskella paikallaan ja 2 näkit on jotenkin taiteltu tuonne alle. Muuten siis aivan vakiopeli kyseessä, niin kuin huomaatte. Eikö se ollutkaan vakio? Ei kuulosta näin siltä. Tomppo on tunnettu mies, rattimies. Joku muukin mies. Kuunnelmaa kun vihentää auto. Säkkijärven polkka kuuluu kuunnelmaasta. Mies on rakentanut valmiit itse tämän auton kaiken itse. On tekijämies itse päällä. Renkeltä se ottaisi itse kutona. Nyt onko homma toimii? Ainut homma vaan, Tomi, Batmani soitti, se haluaa takaisin. Nyt on homma savua puuttaa, kattokaarata, takarenkat on kunnon läskit. Ei oo millään tykkynettä paskolla, ei vedetä. Ei oo mitkään kuralaiset käynnissä. Katsokaa tätä savua. Todella komeasti jaksaa Topan auto jauhaa ja nyt tulee savuja meininki. Ei voi nyt panna tää vauhtiseen kun kasvaa. Se mitä se pystyy. Hallittua luisua. Niin kuin arvata saattaa. Puskee, mutta ei haittaa. Toppa rattimiehenä pitää auto silti leveyden asettamissa linjoissa. Näytäpä Tommi!
Tomi siis. Miten se kytkinpommi pyöräyttää tommosta? Joi sinne mitä mun loppu lattiaan kerralla, niin ne puskeminen on pieni murheista sen jälkeen. No nyt me saamme sieltä sitä namia. Nyt kattokaa tuota Savon korkea. Kappa ilmaan! Ääntä! Hienoa, hienoa! Katsokaa mitkä liekit tulee putken päästä vielä tuonne. Hyvä Suomi! Tuomareiden luokse saapuessa.